Remmiahdettu M3 on varmasti kipakka kapine, mutta voisiko tommonen pystyhormilla varustettu E34 olla vielä nopeampi? Vaikea sanoa, mutta lähdetään ottaa selvää. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automania! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tällä kertaa olisikin vuorossa kutkutteleva BMW-klubin sisäinen battle. Kun vastakkain asettuu kaksi keppivaihteistolla varustettua lähes klassikko-osaston koslaa. Pikkuveli-osastoa eli kolmossarjaa edustaa helmenvalkoinen näyttävä remmiahdettu M3 vuodelta 2001. Ja vitossarjan lähettiläänä toimii kunkkukoppanen luisupulkka eli E34, mihin on istutettu Mersun dieselipannu. Vaikka molemmat koslat edustaakin samaa konsernia, niin tähän matsiin ollaan saatu äärimmäisen mielenkiintoinen kontrasti aikaiseksi, sillä toinen on optimoitu täysin rata-ajoon ja toisen kanssa onkin sit tarkoitus ajaa enemmän kahva edellä. Sen lisäksi toisessa on todella ylävetoinen dieselipannu iso holsetin kanssa ja toisella on sitten taas laajan vetoalueen kanssa varustettu remmiahdettu pensa. Eli aivan varmasti on vähintäänkin mielenkiintoiset mähinät tiedossa. Ja tänään kiskotaan taas varttimailiin, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin ryhdytään sen enempää kiskomishommiin, niin kysellään päivän kuskeilta, että millaista koslaa tänään poljetaan. Lohenpunaista E34 rankasemaan on saapunut uusimaalainen Sladi Maestro. Morjesta Jasperi. No morjesta. Mitä johtaja? Mitäs tässä tänne on tultu? Pemarin kanssa saavuttu Vampulaan. Kyllä. Noniin, ja tarkoitus olisi vissiin vähän kisailla. Juu, ilmeisesti pitäisi tollaista 4 vastaan ajalla. No kyllä vaan. Kertoisitko sä vähän tarkemmin, että minkämoisen auton kanssa sä kisailet tänään? Tää on tämmönen E34 BMW, mihin on upotettu tommonen Mersu OM606 kahdella ahtimella. No niin, Mersun kammiokone upotettu vanhaan kunkkukoppa Pemariin. Kyllä. Ja niin vissiin on jotain luisutouhuja tullut sen kanssa harrastettua. Joo, luisuu sillä olisi tarkoitus ajaa ensi kesänä Pro 2 ja nyt on tähän mennessä ajettu vaan höntsää. Hyvin menee kahva edellä. Kyllä se jaksaa. Jaksaa just mennä. Mitäs kammiopataa siellä voimaa tuottaa suurin piirtein? Siihen pitäisi semmonen joku 600 kaakkia 1000 Newtonia olla Noniin. voimaa. Alkaa aika testoiset lukemat olemaan kyllä. Ja luonnollisesti manuaali takaveto. Juu, manuaali takaveto. Ja vähän on jotain korisettia lyöty ja... Juu, siihen on tommonen HGK-korisetti lyöty päälle ja väriä vähän vaihdettu tommoseen pirteempään. No niin, on aika railakas laite, kyllä. Tänään on semisliksit takana. Kyllä. Josko niitten kanssa vähän saatais pitoitusviivalla. Juu, ei ihan 2.2-pitoinen kesäpyörä jaksa pitää tuolla. No ei varmasti. Piti semiä lyödä. Joo, varmasti ihan hyvä peliliike, kyllä. Mitäs luulet sitten tuommoista pensa E46 vastaan tulee käymään? Se voi aika tasainen vääntö olla. Se nähdään kohta. Noniin, eiköhän se siitä selviä, juu. Ei muuta kun tsempit vetoihin. Jes, kiitos. Helmenvalkoisella E46 kisailemaan on saapunut rata-ajoa harrasteleva herrasmies. Morjesta Kasper. Morjesta. Miten Jessikkä? Ei tässä mitään ihmeitä. Kaikki on reeras. Kyllä. No niin, Pemarin kanssa on kiitoradalla tultu. Näin on. Mikäs tämmönen Pemari sit on? Tää on tämmönen E46 M3 vuodet 2001 ja siinä on niinku remmiahdin. Oho, semmonen pähkinänkuoressa. Kyllä. Helmen valkoinen. Näinpä. Ja semisliksit jokainen. Kyllä. Okei. Minkä verran siinä suunnilleen tehoa? Pitäisi olla vähän alle 600, että 560 on penkitetty. Okei, aika raju. Kyllä. Ja suora kutonen, eikö Kyllä, näin on. Joo, ja remmi kyljessä. Näin. Aika hurja. Mitä onks manuaaliboksilla? 6-vaihteinen manuaali. Noniin, ja takaveto. Kyllä. Sä oot vissiin jotain rata-ajoa käynyt tän kanssa rykimässä. Joo, enemmän Alastaroa ja Porsche Ringiä Virossa. Että... Ja siellä on vissiin ihan toimivaksi todettu kampe. Kyllä. Mites sit noin remmi on tosiaan koneen kylkeen laitettu. Mites onks muuten jotain suurempaa muutosta tehty? Siellä on takokamat, niinku veivit ja muuten konekäytölävitse. Okei. Siinä se on. Ja hyvin on toiminut. No niin, huikeeta. On kyllä viimeisen päälle komia kapine. Mitäs luulet, että tuommoista hiukan vanhempaa tallikaveri vastaan tulisi käymään? Varmaan aika tasoissa ollaan. Noniin, tasainen kahakka tiedossa. Kyllä mä uskoisin. Ei muuta kun tsempit vaan päivän vetoihin. Kiitos. Kuunnellaan sitten tähän väliin, että millaista metakkaa remmiahdettu petroli ja pakokaasuahdettu dieseli tuottaa. Kyllä pärisee.
Melkoinen savukone. Sitten vähän janojuomaksi dopea päivän kuskeilla, ettei nukahdeta lähtöviivalla. Otetaan sit lentävät lähdöt työn alle, jotka tarjoaa Future Rivalia, vähän käytetyt autot, omaksi tai yksityisleasingillä. Aloitusnopeudeksi sovittiin 60 kilsaa tunnissa. Katsotaan miten homma lähtee tekentymään. Savuverho ankara. Ekas vedos remmiahdettu E46 naulaa hyvin pian lähtöviivan jälkeen itsensä kärkeen ja säilyttää johtoaseman aina maaliviivalasti, jossa ero on noin parin auton verran. Hallauta! Terve, terve. Eka nykäsy suoritettu. Vähän jäätiin, mutta... Vähän jäätiin vai? Juu. Okei. Voimasavusta se ei ainakaan kiinni jäänyt. Juu, ei se niistä jäänyt kiinni. Tää oli tämmöstä harjoittelua, että katsotaan miten tästä edetään. No niin. Vissiin oli kyllä tosi tiukka kuitenkin. Kyllä se aika tiukka oli. Joo. Minkä vaihteen kanssa sä lähdit tosta viivalta? Mä lähdin ykköseltä. Ei kakkosella lähdin. Okei. Saiko sitä vitosta syöttää pesään jo lopussa? Ei saanut, nelosella selvittiin. Nelosella pärjäs. Alright. Mites seuraavaan muutetaanko lähtönopeutta? Mennään samalla, se on ihan passi. Sama on hyvä. No niin, ei mitään. Lähdetään seuraavaan kimppuun sit vaan. Yes. Savu. Joo, aikamoinen savukone toi vekotin. No, mutta ensimmäisestä tuli bensakrematorilla vissiin voittokotia. Pienellä. Okei. Mitä minkä vaihteen kanssa lähdit viivasta? Kakkosella. Kakkonen. Kyllä se komiasta naukasee. Joo. Mitä ihan ilmeisesti napsus hyvin pykälät loveen ja... Joo, kaikki meni hyvin, ei hämminkiä. Ei mitään. Eikä tosta lähtövauhdista vissiin ollut mitään pitovaikeuksiakaan. Ei tuli yhtään. Noniin, eli vissiin saman kaavan kanssa sit seuraavaan. Joo, mennään näillä. Lähdetään testata taas. Yes, kiitoksia. Noniin, kaava on siis tuttu, eli lähdetään seuraavan kimppuun sit vaan. Hienosti ne poistuu. Vähän maistuisi siltä, että valkoinen Bemari vei tämänkin. Kirjaimellisesti vedettiin saman kaavan kanssa kakkosvetokin, eli valkoinen Bemari ottaa piikkipaikan aika nopeasti haltuunsa ja voittaa vedon muutaman auton mitalla. Otetaan tähän väliin snadi tekninen tarkastustuokio, kun E34 tuntuisi olevan latausteho hiukan heikonlainen. Latinkin hukas. No kurkata. Toivottavasti on remmit vielä urissaan. Pikaisen syynäystuokion tuloksena saatiin latinkin hommat takas reeraan, niin päästäänkin jatkamaan viimeisen lentävän lähdön pariin. Nyt näytti siltä, että tämä meidän nokilekään ei ihan hyökännyt tosta viivalta sillä kovinkaan pirteästi. Tällä kertaa dieseljunan lähtö on vähän nuhasen oloinen, mahtoikohan olla vähän turhan suuri pykälä pesäs. No, yhtä kaikki, M3-kuskin moitteeton suorittaminen palkitaan jälleen kerran reilulla voitolla. Terve! Terve. Nyt on lentävät suhattu alta pois. Kyllä.
Kullais viimeisessä kävi. No 3 oli tuvassa, et se ei enää sillä jaksanut lähteä. No juu, sitä mä just meinasin, että mä... Kokeilla kuitenkin. No on se testattava. On se testattava, joo. Että joutuu vähän niinku vetoalueen ulkopuolelle lähteä kelaamaan vissiin. Kyllä. Alright. No, ei mitään. Seuraavaksi paikaltaan lähtöjen pariin sit. Kyllä. Ja väliin pikku jäädyttelytaukoa tähän vaan. Kyllä. No niin, ei mitään. Jatketaan. Nyt on lentävät suoritettu alta pois. Noniin. Ne vissiin meni aika smoothisti kaikki. Joo, meni oikein hyvin. Noniin. Ja aika samankaltainen taisi lopputulos olla kaikissa 3. Joo, ei se niin aika lähekkään mentiin. Noniin. Ja vissiin alkoi vauhtia aika paljon olemaan tuolla päädys jo. Mä en yhtään kattonut. Joo, kyllä varmaan 200 kinttailla voisi Voi olla varmaan täällä lähempäästä. Noniin. Sitten noin paikaltaan lähtöihin. Tässä ei varmaan mitään semmoista launch control-meininkiä. Noniin. Mutta ammattimies operoi tietysti nilkkojen ja käsien kanssa. Niin kai. Ei mitään, lähdetään niitä suorittaa sitten. Täällä mennään. Yes. Ennen kuin hypätään niiden paikaltaan lähtöjen pariin, niin mennään tsekkaamaan 100–200 taulukko, johon E34 ajaksi merkataan 7,54 sekuntia ja M3 suorittaa 100–200 ajassa 8,34 sekuntia. Ja puhalletaan tähän väliin vielä EcoPowerin akkukäyttöisen lehtipuhaltimen kanssa kammiomylly viileeksi, niin päästään paikaltaan lähtöjen pariin. Ja ottakaahan EcoPowerin koko akkutyökone valikoima haltuun oikein konekaupan verkkosivuilla, tai sit menkää heidän liikkeisiin shoppailemaan, niin voitte vihdoin heittää ne kovaääniset ja pensankatkuiset aparaatit menemään. Eli sit vaan viilennetyt vehkeet viivalla ja lähtökäsky odottelemaan. Valmista! Paikoille! Snadisti tais Petrol-pemaris olla pitovaikeuksia. Ekas paikaltaan vedos dieselipemari poistuu mustan savun saattelemana ja bensapemari poistuu valkoisen rengassavun saattelemana. Ja musta savu näyttäisikin kyydittävän nopeammin, sillä dieselipemari ottaa rehdin voiton kotiin ekasta paikaltaan vedosta. No niin, eka paikaltaan kiskoasu naulattu. Joo, rupes 4-6 näkemään noita takavaloja välillä. No ilmeisesti. Jumala, savukone ampas kuin raketti. Kyllä. Se oli aika nappistartti. Se meni aika hyvin. Eikä vissiin sulla ei mitenkään liiemmin ollut pidot hukassa tossa. Ei, vähän aluksi sutasin. Noniin. Hyvin lähti ampumaan. Kyllä. Ei mitään ja seuraavaa varmaan samalla kaavalla suorittaa sitten. Mennään suoraan seuraavaan. Näin tehdään. Yes. Jaha, kaveri pyöräytti vähän jamppaa katuun vai? No, se on vähän oikein pitoot noissa, että... No juu, katsottiinkin, että hiukan piirsi. Joo. Vissiin kakkosenkin kanssa vielä. Joo, 2 lopuksi oli vielä, ettei sitten ollut enää, että... Kun on 3, niin siellä oli kierroksia vain 4 tonnia, että... Okei. Sitten lähdettiin kipittämään, mutta ei tainnut enää riittää kiinni ottamiseen. Ei ollut enää mahdollisesti. Alright. No ei mitään. Seuraavaa koittelemaan sit vaan. Näinpä. Yes. Noniin, sit vaan vehkeet uudestaan viivalla ja tsekkaamaan, että saisko E46 pidettyä suttaamiset vähän vähemmällä tällä kertaa. Paikoillanne. Valmi. Nyt löytyy valkoisessa E46 vähän paremmin pitoi. Tällä kertaa M3-kuski saa pidettyä sutimiset minimis, joka tuottaa halutun lopputuloksen ja E46 ottaa rehdin voiton kotiin. Toka paikaltaan veto rykästi. Joo. Kullais se meni. Se meni vähän heikommin kuin edellinen. Okei.
Hyvin, kai se meni silti. Hyvin, joo, ihan hyvän näköinen lähtö ainakin, et ei siinä tainnut mitään suurempaa hämminkiä. Ja pykälät löytyy. Pykälät löytyy, joo. No niin, otetaanko pikku jäähdyttely tähän väliin? Otetaan jäähdyttely väliin. No niin, jatketaan sitten taas. Hallo! Nyt oli vähän paremmin pitoa siinä. Joo, katsoin, että nyt oli vähän parempi ehkä herkkyys kaasupolkimessa sit vai? Joo, kyllä. Joo, ja vissiin sen myötä sitten niin osat kääntyy. Näin se taitaa olla. No niin, ei mitään. Otetaan snadit jäähdyttelyt tähän väliin ja sitten viimeisen pari. Joo, ei Yes. siinä. Mennään näillä. Yes. Sitten ollaankin saatu moottori viilennettyä, niin otetaan vastapainoksi renkaat lämpimäksi ja isketään viimeisen paikaltaan lähdön pariin kutkuttelevassa tasatilanteessa. Alvista! Nyt näytti optimistartilta. Molempien osalta. Tällä kertaa molemmat Pemari-klubilaiset suorittaa startin oppikirjamaisesti ja tiukan hippastelutuokion päätteeksi lohenpunainen dieseliveturi ottaa ansaitun voiton kotiin. Otetaan sit vihko auki ja tsekataan, että millaisia varttimailituloksia V-boksit on kirjannut ylös. Tämän päivän kisapari oli kyllä hämmästyttävän tasaväkinen, sillä varttimaili ajois oli vain muutaman sadassosasekunnin ero, kun M3 lukemaksi merkataan 12,63 sekuntia ja E34 12,69 sekuntia. 0-100 puolestaan taittu molemmilta alle 5 sekuntiin, mikä on manuaali takavedolla kyllä huikea suoritus. E46 merkataan ajaksi 4,65 sekuntia ja E34 puolestaan kipittää 100 ajassa 4,98 sekuntia. Jopas oli mielenkiintoinen kahden täysin eri tarkoitukseen rakennetun Pemarin välinen taistelu. Nyt vaan ensi video, se on moro!